varmasti tuttua ekologisesta näkökulmasta, taloudellisesta, sosiaalisesta, kulttuurisestakin. Se yhdistetään ehkä tässä kuvassa on sosiaaliseen. Kuullaan niistä asioista tuossa Erovanhaisen Kiinallisessa varmasti paljon enemmän tänään. Ekologisuutta ohjataan ja mitataan jollakin tavalla. Voiko sitä ekologisuutta mitata? Lyhyt vastaus, että kyllä sitä voi. Siellä on paljon mekanismeja, joita on suunniteltu sen eteen, että miten sitä mitataan. Ja sitten se yhteisö voi myös olla rahan arvoinen arvo sinällään. Et meillä tuossa palvelussa on, että voiko stailata, että minkälainen tyyppi itse on ja kenen kanssa haluaisi asua. Ja sieltä voi sitten löytyä vaikka runoilijoiden kimppakäyttä, missä runoilevat keskenään. Ja ei ole välttämättä häiriötä naapureitakaan niin paljon kuin joku toinen kimppaantuminen. However, eli pitää pystyä lähestyä tätä unelmointia totta kai monilla eri kanavilla. Mutta itse kun on arkkitehti, niin mieluiten helpoitestaan puhuu tästä niin kuin fyysisestä lähestymisestä. Ja siihen niin kuin tämä tällainen komponentteihin perustuva ajattelutapa on jonkinlainen niin kuin mahdollisuus. Meillä on arkkitehtiopiskelijat tehnyt diplomitöiden, ne on heidän diplomitöiden kohteessa pienoismallit. Eli tässä on hyvinvointikeskus Sodankylästä uusi ja osa sen viereen sijoittuvasta aluerakennuskohteesta. Ja tässä on sitten Sodankylän sijoittuva uuden hotellin tämmöinen luonnos pienoismallista. Amerikkalaisissa tutkimuksissa puhutaan jopa tällaisista luvuista, ajattelun nopeutumisesta, parantumisen nopeutumisesta sairaaloissa, jossa on vihreää ympäristöä, energiansäästöstä. Toisaalta heillä myös tietysti myynnin lisääminen on tärkeää, jos ympäristö on viettävää. Mutta kaikki tämä ympäristö vaikuttaa meille. Perusjuttua sinänsä tämäkin, mutta niin totta, että kun mietitään, että siellä on ne asiakkaat, jotka niitä asioita käyttää, olkoon ne mitä tahansa ikinä palveluita, niin kaikki menee samaan kaavaan myöten ylipäänsä. Yritetään tavoittaa uusia asiakkaita, no ne on joko omien tai jonkun muun kanssa, kanavien kautta tai medioiden kautta, mutta jollain tavalla se tieto pitää saada ihmisillä, olkoon se puskaradio tai mikä muuta on.